Hyvää alkuiltaa, tässä Yle Uutiset Lounais-Suomesta. Päätös kiistellystä Lammin tuulipuistosta on siirtymässä seuraavalle valtuustokaudelle Porissa. Suomalainen matematiikan kirja houkutteli italialaiskoululaiset Turkuun. Päätös kiistoja herättävästä Porin Lammin tuulipuistosta voi siirtyä kuntavaalien yli. Tuulivoimayhtiöt keskeyttivät yllättäen kaavavalmistelun väliaikaisesti Porin kanssa tehdyn sopimuksen perusteella. Nykyinen kaupunginvaltuusto suhtautuu tuulivoiman rakentamiseen nihkeästi, mutta vaalien jälkeen tilanne voi muuttua. Porin Lammin tuulipuistosta oli tarkoitus tehdä päätös valtuustossa ensi viikolla. Kaava oli ennakkoarvion mukaan kaatumassa selvästi. Tuulivoimayhtiöt Satavind ja Ahlström olivat kuitenkin laatineet kaupungin kanssa taitavan kaavoitussopimuksen. Ne voivat keskeyttää omalla ilmoituksellaan kaavoituksen ja asiaan palataan vasta lisäselvitysten jälkeen. Porin kaupunginhallitus joutui myöntymään ilmoitukseen, mutta asetti selvitykselle takarajan eli vuodenvaihteen. Tuulivoimayhtiöiden näkökulma on, että takaraja ei ole sitova, vaan ne voivat tehdä selvityksensä uudesta tekniikasta ja tuulivoimatariffeista rauhassa. Jos selvitys johtaa muutoksiin rakennussuunnitelmissa, koko kaavakierros voi palata useita askelia taaksepäin ja viivästyä jopa vuodella kuntavaalien ylitse. Tuulivoiman vastustajille lykkäys tuottaa harmaita hiuksia. Uusi kaupunginvaltuusto voi olla kokoonpanoltaan nykyistä tuulivoimamyönteisempi. Tuulivoimasta voikin tulla merkittävä vaaliteema kevään kuntavaaleissa Porissa. Modernit suomalaiset oppikirjat kiinnostavat maailmalla. Luccan kaupungissa Italiassa suomalainen matematiikan kirja innosti oppilaita perehtymään Suomeen tarkemmin. Tällä viikolla koululaiset ovat olleet Turun Pansion koulun vieraina. Kun ei kerran Riossa menestystä tullut, sitä päätettiin hakea koulun omissa olympialaisissa Pansion koulun kentällä. Suomalaisten lisäksi kentälle lähti parikymmentä italialaista. Uuteen opetussuunnitelmaan kansainvälisyys sopii hyvin. On jo kevään aikana pohdittu ja laadittu koko koululle tästä kokonaisuus. Ja oppimiskokonaisuutena on sitten monikulttuurisuus ja Italia. Ne on mukavia ja niiden kanssa on aika kiva puhua enkkuu. Niin, että sun englanti paranee samalla? Joo. I like very much this place and the school. Katsotaan eteenpäin ja heitetään täältä tonne. Matkan todellinen syy liittyy suomalaiseen matematiikan kirjaan. Opettaja Patricia Piccinini niin on ollut kiinnostunut suomalaisesta koulusta jo pitkään ja käyttänyt suomenkielistä oppikirjaa omille oppilailleen. Heidän matematiikan taidot on itse asiassa tämän hänen luokkansa osalta parantuneet niin hirvittävästi, niin se on sitten tuonut tämmöistä esimerkiksi julkisuutta ja monta muuta juttua sitten. Pänttämisen sijaan suomalaismetodi luottaa lasten oman päättelykykyyn. Kielikään ei ole ylittämätön muuri. Per la matematica perché ha tantissime immagini che consentono ai bambini di comprendere senza leggere, senza tradurre. Eikä se tähän jää. Turun kouluissa vilisee tänä syksynä runsaasti ulkomaalaisia vieraita. Suomen koulumaine on kiirinyt aika kauas ja meillä on tällä hetkellä esimerkiksi Puolalan koulussa japanilaisryhmä. Ensi viikolla itse asiassa tulee sitten saudi-arabialais-naisopettajaryhmä. Alle 16-vuotiaiden poikien jalkapallomaajoukkue ottaa mittaa Ruotsista tänään Porin stadionilla. Kaksoismaaottelun toinen peli pelataan torstaina Eurassa. Suomen joukkueessa 6 pelaajaa tekee Porissa maajoukkueen debyyttiinsä. 15-vuotiaista on vielä vaikea sanoa, kenessä on potentiaalia ammattilaiseksi. Varmasti näistäkin poista osasta tulee ja osa suuntautuu jollekin toiselle uralle ja sitten taas semmoisista pelaajista, jotka nyt ei ole mukana, niin saattaa sitten tulla niitä huippuja. Että tässä iässä se kumminkin koko erot ja biologiset erot ovat vielä tosi isoja, niin ei voi mitään lopullisia leimoja vielä lyödä kehenkään. Mitkä teidän suunnitelmat tuon jalkapallon suhteen on tulevaisuudessa? Jonnekin Eurooppaan. Englantiin, Manchester Unitediin olisi ollut aika siistiä. Eurooppaa ja Saksaa pelaa. Siellä on tosi paljon juoksuvoimaisia pelaajia, mä tykkään. Ne pelaa siellä fyysistä futista ja kaikkea.
Lounais-Suomen partiopiirin Pop-up Kolo on tämän viikon Turun kauppatorilla. Partiolaiset esittelevät Kololla toimintaansa ja tarjoavat aamuisin pannukahvia. Partioon voi liittyä minkä ikäisenä tahansa. Partiossa aikuiseksi tullaan periaatteessa vasta 22-vuotiaana, eli alle 22-vuotiaat on vielä partiolaisia, eli heille esimerkiksi leireillä järjestetään omaa ohjelmaa sen lisäksi, että he ovat johtajia. Ja sitten sitä vanhemmille he ovat usein tai yleensä niitä mahdollistajia partiossa, jotka suunnittelevat ja toteuttavat ohjelmaa nuoremmille. Onko yläikärajaa? Ei ole yläikärajaa, että kaiken ikäisiä tarvitaan ja yleensä just ne vähän vanhemmat on niitä, kenellä on sellaista kokemusta ja taitoa ja esimerkiksi sun omaa ammattitaustaa voi hyödyntää partiossa. Yle Turun nettisivuilla yllytetään jatkamaan keväästä saakka käynnissä olleita pönttötalkoita. Lintujen asuntopula ei helpota syksyä kohti mentäessä. Ja lintumaailma on esillä myös päivän katsojan kuvassa. Pois alta minä laskeudun on Kari Sundellin kuvaama valkoposkihanhi huutavinaan. Sää on keskiviikkoaamuna puolipilvinen ja poutainen. Lämpötila on 12–15 astetta. Iltapäivällä on pääosin poutaa. Lämpöasteita on 17–21. Näin olivat asiat Lounais-Suomessa. Näkemiin taas huomenna.